tehdä. Eetu ja Katariina oli mulle tosi tärkeitä silloin, kun meillä meni poikki. Ja sulla oli se toinen. Jostain ei onneksi tarvii puhua sen enempää. No onneksi ei. Kiva, että sua ei haittaa se, mitä tapahtuu. Katariina oli oikeasti tosi suuri apu. Musta tuntuu, että mä pystyin puhumaan sille ihan kaikesta. Vähän niin kuin olisi saanut toisen äidin. Onko sulla vähän nälkä? Hei, mä käyn kysymässä, saako Eetulle antaa kauroja. Keskeytis mä pahasti. Kuin ne? No tuskin sinä ja Peppi pelkästään Eetua tulitte kattoo. Me ollaan Pepin kanssa nykyään yhdessä. Tultiin kattoo paikkaa, missä saisi olla vähän rauhassa. Ai, no sehän on hyvä. Ai mikä? No ettei sinä ja minä onnistuta kokonaan pilaamaan sun ja Pepin juttua.